Joo, Vespa tässä, morjes, ja kuten ehkä taustalta näkyy, niin pyykkipäivä tässä on ollut ja tuolla vähän pyykkii joka puolella, mutta ei se mitään. Mä ajattelin, että käydään tässä nyt vähän läpi USA-vaaleja. Mä oon niistä vähän kertonut jo aiemmin, ja siellä on nyt aikamoinen taistelu menossa. Jos puhutaan näistä kahdesta puolesta, varjonpuoli ja valonpuoli niin sanotusti, tai kaksi eri jaostoa, vanha valta ja uusi valta, mitkä niin kuin taistelee keskenään. Ja tuosta oli hyvä tuommoinen käsidi, eli Project Camelotin vetäjä, oli semmoisessa yössä keskusteluohjelmassa, minkä katoin, tai semmoinen, missä oli useampi tyyppi, niin mitä nyt oli, 3 tai 4 jutteli keskenään, niin siinä käytiin aika hyvin läpi, niin mä vähän sitten kirjoitin ylös myös niin kuin itse omaa fiilistelyä liittyen siihen, mitä mä oon eri lähteistä tosiaan tutkinut, eli se Kerry Cassidyn juttu ja sitten mitä muita on ollut. Ja mitä mä muutenkin näen, että tämä menee tämä homma. Eli siellä on kaksi puolta nyt, mitkä taistelee todella paljon niin kuin vallasta nyt. Kamala kuuluu siihen vanhaan valtaan, eli hän ei itse ole se niin kuin päähahmo, vaan sitä ohjataan niin kuin ylhäältä päin, niin sanotusti, että voidaan sanoa vaikka pupetiksi sitten. Niin, eli hän kuuluu näihin, niin kuin, mihin kuuluu siis nämä Bush familyt ja Clintonit ja muut, eli sitä vanhaa valtaa, mitkä on ollut siellä, ja Obamat ja muut. Ja ne kytkeytyy semmoiseen samaan porukkaan. Sitten taas Trump on vähän semmoinen musta hevonen. Se on ollut myös mukana noissa, niin kuin Kamala ja muutkin, niin voidaan sanoa Illuminati touhuiksi, niin niissä, ja se on päässyt tiettyyn asemaan sitä kautta. Se ei olisi koskaan päässyt noin ylös, eikä se olisi voinut vaikuttaa asioihin, ellei se olisi ollut mukana siinä jutussa. Se olisi hoideltu jo ennen pois. Mutta koska se pääsi sitä niin kuin sisäkautta sinne, ja teki tietyt asiat, oli tietyissä piireissä, tunsi ihmisiä, niin sen takia Trump on päässyt näin korkealle ja saavuttanut aseman, ja rahallisesti sekä muuten sitten. Mutta hän ei toimi näiden vanhan vallan varjohallituksen varjoporukoiden pillin mukaan. Sen takia hän on uhka. Jos hän olisi sama porukkaa kuin tämä vanha valta, eli Obamat ja muut, niin ei media niin kuin kertoisi asioista. Media ei olisi häntä vastaan, vaan päinvastoin ne piilottelisi hänen rikoksiaan, jos hän olisi tehnyt jotain. Niin kuin se on tehnyt Clintonia ja Bushia ja muiden kohdalla media Amerikoissa. Ja nyt ne on pakotettu vuotaa tiettyjä asioita tai sinne vuodettu, ja hän koitti peitellä Epsteinin juttua. Ja tämä vanha valta, niin nehän sitten väitti, että siinä oli kauhean isot projektit siitä, että se Hunter Bidenin läppäri juttu, niin että se olisi mukavaa Venäjän disinformaatio. Ja ne käyttää edelleen sitä samaa korttia. Venäjäkorttia käytetään aina, kun ei haluta, että ihmiset äänestää esimerkiksi semmoista ehdokasta, mitä he halua sinne, koska on eri gameissä. Trump on siis se musta hevonen, mitä ne ei halua sinne. Mutta se, että miten siellä tulee ja nämä tietyn kirjaimen jutut, niin ne pitää paikkansa aika lailla. Eli siellä on semmoinen porukka, isompi porukka, mikä niin kuin ajaa muutosta ja sielläkin on tietyt jaostot, eli Trump kuuluu siihen porukkaan ilmeisesti sitten, tai näin väitetään ainakin tämän tietyn kirjaimen postausten anonyymin lähteen kautta. Ja paljon on ollut merkkejä viitteitä todisteta siihen, että näin olisi, mutta Trump itse ei ole sitä koskaan julkisesti suoraan myöntänyt, mutta ehkä antanut vähän viitteitä siihen kyllä. Joka tapauksessa, niin nyt mä haluan käydä sitä läpi, että tuleeko kolmas maailmansota, tuleeko Amerikoissa sisällissota, mihin nämä asiat menee. Koska tässä on erilaisia vaihtoehtoja, se johtuu täysin siitä, mitä varjohallinto toimii ja muuta. Nämä tsunamit ja muut, mitkä tuli sinne, kaksi näkökantaa. Toinen on se, että ne koittaa nyt saada maailman ison kaauksen päälle, että ne voisi vaikuttaa sillä tavalla tai saada Trumpin äänestä ei poista, mitä tahansa. Ne kaksi tsunamia, mitkä meni siellä, niin ne tosiaan oli sitten siellä, mitkä on niin kuin suuria republikaanin alueita sattumalta juuri sinne osui. Mutta se toinen oli valtavan kokoinen, se piti olla isompi kuin se eka, mutta se sitten saatiin jollain tavalla pois, tai se niin kuin jäi sinne rannikolle, mikä on todella erikoista, että se niin kuin
sen olisi pitänyt pyyhkätä sieltä läpi, mutta se siinä rannikolla sitten pienen yhtäkkiä. Ja tässä oli monet sitten, oli tehnyt meditaatiota, joukkomeditaatiota, massameditaatiota, oli sen tsunamin pienennyttämiseksi, ja tämä toteutui. Alright, eli tässä mennään nyt tämmöistä niin kuin valon ja varjon taistelua. Tai jos ei näe nyt Trumpia hyviksenä, tai niin kuin monelle se triggeröi, tai jollekin triggeröi se, että Trump voisi jotenkin olla hyvä. Ei. Hän on hullu ja hän on sairas ja hän on rikollinen edespäin. Trump ei ole tuomittu vieläkään mistään rikosta. Hän ei istu missään linnassa tällä hetkellä, koska hän on voittanut tähän asti kaikki jutut, mitä häntä kohtaan on ollut. Ja sitten juttuja on vielä kesken. Ja miksi nämä jutut ovat juuri nyt vaalien alla? No sen takia, koska nämä on tapoja, millä Trump on koitettu saada pois, koska hän on se musta hevonen. Hän on koitettu erilaisilla oikeisutuilla, kaiken maailman anonyymillä huhuilla, mitä on sitten lehdet kirjoittanut faktana. Vääristämällä hänen sanomisiaan on otettu irti kontekstista monia, tästä on monia kymmeniä esimerkkejä, mitä me Suomenkin media on julkaissut ihan totena, vaikka ne on ollut täysin valheita. Muun muassa se, että Trump on väittänyt, että neonatsit on hyviä ihmisiä, tai että hyvä porukka oli molemmilla puolilla. Molemmat väitteet oli bullshittia. Trump siinä erikseen korosti sitä, että hän tuomitsee kyllä ne neonatsit, jotka siellä oli paikalla. Mutta ne muut, ketkä oli siellä molemmilla puolilla, oli hyvä porukka. Eli niin kuin mielenosoituksessa oli niin kuin ihmisiä, mitkä haluaa muutoksia, kun siellä oltiin patsasta kaatamassa silloin niin edespäin. Mutta ei mennä siihen. Mutta tämä on ne syyt, eli sitä on koitettu salamurhata myös nyt ainakin 3 kertaa, ja näin julkisesti. Aikaisemmin on ollut muita yrityksiä hänen henkeä kohtaan, mutta niitä ei ole julkisesti missään mediassa, sit on oltu aika hiljaa. Siellä on kovat suojelukset päällä, se ei tule onnistumaan, ja nämä oikeusut, ne katsotaan miten nekin menee sitten, mutta Trump ei ole tehnyt niitä rikoksia, mistä häntä syytetään, niin miksi nytten joku nainen 20 vuoden takaa yhtäkkiä nyt sitten syyttäisi Trumpia jostain jutusta, mikä on suoraan yhdestä, nyt mä en muista sen sarjan nimeä, mutta se on kuitenkin se joku tämmöinen sarja, missä on oikeusistumia ja muuta, sitten siinä on aina keissejä, tiedätkö, tällä hetkellä käydä oikeutta läpi. Eli mikä se onkaan sitten, no kuitenkin se sarja, niin se on suoraan siitä yhdestä jaksosta ottanut semmoisen kohtauksen, mitä hän sitten väittää, että on tapahtunut 20 vuotta sitten. Ja tällä sitten nyt näin pari kuukautta ennen niin kuin vaaliäänestystä, kun on nämä rallit ja muut päällä, niin nyt sitten päätti yhtäkkiä syyttää Trumpia, mikä on vähän erikoista. Tämä oli 20 vuotta hiljaa yhtäkkiä nyt sitten. Et niin, miksi nyt, koska ajankohta on oikein. Koska tämä on se, mitä ne varjoporot käyttää tässä. Ne käyttää niitä omia juttuja, omia pelureitaan tässä, eli puhumaan paskaa, väittämään erilaisia asioita, vääristelee tilastoa, kaikkea tällaista. Ja media on siinä mukana, siinä varjoporukassa, siinä vanhassa vallassa, eli ei koko media, mutta Amerikoissa noin sanotaan 78% on, ja sen takia sieltä on 86% oli se tilasto, kun katsottiin Trumpia, Trumpista tehdyt uutiset, 86% oli yhdessä vaiheessa niin negatiivisia, mä en tiedä mikä se luku nyt on, onko 9%, onko vähän vähentynyt, en tiedä, mutta silloin se oli 86% ja sitten Kamalasta tehdyt uutiset oli taas 80% positiivisia. Eli näinhän se on tietysti, että siellä on vaalivaikuttamista aivan suoraan niin kuin median kautta, ja sitten on tätä vaalihuijaamista ja kaikkea. Mutta se, että erilaisia vaihtoehtoja tässä nyt on, eli tähän vaalihuijaukseen on niin kuin nämä uuden vallan porukat on valmistautunut, että demokraatit tai vanha valta koittaa sitä vaalihuijasta eri tavoin, hävittämällä Trumpin ääniä, tuomalla uusia ääniä sinne, laittomia ääniä, laittomia äänestäjiä, jotka siellä äänestää, mitkä ei ole kansalaisia esimerkiksi, kun ei kysytä henkilöllisyystodistusta ja niin edespäin. Siitä on ihan faktuaalista todistetta, että siellä on yli 10 osavaltioa, missä ei vaadita ID:tä. Eli se on aikamoinen homma, ja nyt kun on siellä ennakkoäänestykset jo alkanut, niin siellä on nyt jo aikamoista meininkiä, muun muassa Pennsylvaniassa on. Ja siellä on nyt yksi oikeusjuttu lähtenyt päälle, että on tutkinnassa jo asioita, koska siellä on jo huijattu, ja siellä on muun muassa biobokseja näitä, mihin laitetaan äänet, on poltettu muutamia. Ja sitten se, että onko ne sitten republikaaneja tai demokraatteja, ketkä tätä tekee, niin se on joka tapauksessa vaalihuijamista, se on väärin.
Koska nyt oli joku, että mahdollisesti ollut republikaani, joka on polttanut sen bioboksin. Okei, nyt sitten yhtäkkiä onkin olemassa tätä vaalihuijamista, kun se on republikaani. Että aika mielenkiintoista. Nyt demokraatit puhuu tästä, mutta sitten 4 vuotta sitten ei puhuttu mitään. Kaikki vaan sanoi, toistettiin vaan, että ei ole todisteta vaalihuijauksesta, ei ole todisteta vaalihuijauksesta. Aina kun näytti jonkun todisteen, niin ei ole todisteta vaalihuijauksesta. Aina pistettiin pää sinne penthouseen. Mähän tein silloin, vähän ennen kuin mun kanava poistettiin silloin, mä en tiedä liittyykö siihen poiston, saattoi olla, että tämä oli yksi osa syy siinä, ja Hunter Biden läppäri oli kanssa. Niin tein 1,5-tuntisen dokkari, mihin mä olin kerännyt todisteita, erilaisia tapoja, millä oli huijattu ihan videotodisteita ja muuta faktuaalisesti. Siellä oli nainen jäänyt kiinni, mikä oli muun muassa sitten kerännyt, ostanut ääniä ja niin edespäin. Eli nämä on ihan faktoja, se, että ei ole, se, on, niin kuin, se on valhe, että ei olisi vaalitodisteita, se on valhe. Mä voin lyödä sitä vaikka 10 000 euroa vetoa, koska mulla on niitä todisteita puolitoista tuntia. No tietysti mä tuolla Twitterissä sitten näytin muun muassa sen videon, että hei, muistatteko sä tämän, niin mä sanoin, että älkää vaan katsoko sitä, kun siinä ei ole todisteita. Sitten joku sanoi, että se katsoi sen, siinä ei ollut todisteita. Eli näin niin kuin unessa jotkut voi olla, että ne ei usko omia silmiään eikä omia korviaan esimerkiksi. Eli jos videolla joku niin kuin, vaikka niin kuin ampuisi jonkun ihmisen, niin sitten se sanoi, että ei, ampumista ei tapahdu. Että ampumista ei tapahdu tällä videolla, että siinä ei tapahdu mitään. Näin hullussa hypnoosissa jotkut on. Valitettavasti me eletään sitä aikaa nyt. Mutta tässä on nyt muutama vaihtoehto. Se, että jos Trumpista tulee pressa, niin johtaako se 3. maailmansotaan? Se voi olla se, koska ne koittaa eskaloida, koska tämä vanha valta kuuluu semmoiseen porukkaan, joka ei välitä mistään. Jos ne hävii, ne on valmiina tuhoamaan koko maapallon. Niin siihen on pitänyt strategisesti tehdä tietynlaisia juttuja, että se minimoidaan se riski siihen. Eli nyt ensinnäkin piti näyttää 4 vuotta se, että mitä demokraatit tekee siellä. Eli on niin kuin talous vedetty alas, rikokset on noussut ja niin edespäin. Ja Biden ei tiedä, missä menee ja muuta. Se piti näyttää. Eli tässä on sitten tarkoituksella myös sanottiin niitä kommareiksi ja muuta, koska se liittyy Kiinaan myös. Eli siellä on nytten... Tästä tulisi aika pitkä video, jos mä kaikki infot kertoisin, mutta se, mitä Kerry Cassidy muun muassa kertoi siinä on, että sinne on keräytynyt Kiina-porukkaa nyt Amerikkoihin. Eli siellä on jo niin kuin tietynlaisia porukkoja, mitkä sitten on soluttautunut sinne ja vaikuttaa siellä sitten vaalitulokseen ja muuta. Eli kuulostaa mun mielestä todella hörhöä, että miten niitä ei voida huomata ja muuta. Että ne olisi jotenkin sitten niissä äänestysjutussa jotenkin koneita hallitsee tai jotain. En tiedä, pitääkö paikkansa, mutta tuommoista on sanottu. Nyt tässä on erilaisia vaihtoehtoja. Ihmiset äänestää nyt siellä. Ja eli ennakkoäänestys on menossa. Mä en muista, koska se virallinen päivä on. Ja sitten tässä on semmoinen homma, että tässä 3 vaihtoehtoa, mitä käy. Eli kun äänestys on hoidettu, tai yksi vaihtoehto on se, että äänestys keskeytetään jostain syystä, tulee joku iso alien invasio tai jotain, mitä ne koittaa, jotain kaaosta ehkä. Se on yksi kortti, mitä ne voi käyttää, koska ne ei todella ne tietää, että nyt on niin paha juttu, että silloin kun Trump voitti vaalit, niin silloinhan sillä oli niin kuin, 60% kansasta takana tai jotain. Nyt sillä on vielä enemmän. Se on vaan niin kuin noussut se juttu. Tietysti viime kerrassa vaalihuijas oli. Ja niin Trump on entistä suositumpi ollut koko ajan ja on, koska porukka ei enää luota mediaan. Amerikoissa oli nyt kysytty, niin oliko se joku 65% ei luota mediaan siellä. Eli sekin kertoo aika paljon. Mutta 3 vaihtoehtoa on, eli no yksi on se, että ei niin kuin vaalitulosta ei edes lähdetä laskemaan, tapahtuu jotain isoa. Yksi on se, että Trump voittaa, ja sitten yksi on se, että Kamala voittaa, että ne huijaa siinä jotenkin tai jotain. Tai sitten, että Trumpin kannattajat ei sitten halukaan mennä paikalle, että niitä ei ole tarpeeksi tai jotain, mikä on hyvin epätodennäköistä, koska ne on tosi patriottisia, ne äänestää. Niin mä sanoisin, että vaikka tulos olisi 50-50, että niin kuin tosi Kamalan puolella, Trumpin puolella, niin mä sanon, että Trumpin äänestäjät on enemmän semmoisia, mitkä menee sinne urnille. Että Kamalan äänestäjät on vähän semmoisia, että okei, no joo, mun media nyt sanoo, että Kamala on hyvä tyyppi, niin mä luotan siihen tälleen. Eli Kamalan kaikki kannattajat ei ole äänestäjiä, ne on vaan siellä niin kuin, ne ei ole niin, inspiroituneita, sanoisin, kuin Trumpin äänestäjät. Eli mitä sitten tapahtuu, jos kävisi näin, että Kamala nyt voittaisi, niin
ensinnäkin se on ihan sama, kumpi voittaa nyt tässä, niin muutos tulee. Ja plus se ihan sama kumpi tahansa voittaa, niin molempia tullaan syyttämään jostain ja se tulee kestämään todella kauan ennen kuin se ratifioidaan. Oliko se 6.1. se pitäisi ratifioida viimeistään? Eli January 6. No, miettikääpä sitä. Osuva ajankohta myös. Sekin on yksi näistä valheista, että Trump olisi niin kuin siinä jotenkin eskaloinut sitä tilannetta, mitä hän ei tehnyt itse asiassa, jos katsoo ihan tarkkaan ne faktat, ja että mitä hän on sanonut ja niin edespäin. Ja ne PLM-melakat esimerkiksi oli paljon tuhoisempia, niistä ei niin kuin jauhuta koko ajan. Siellä oikeasti poltettiin rakennuksia ja kuoli ihmisiä. Tuossa oli, niin kuin, olikohan yksi poliisi kuollut tai jotain niissä melakoissa, ja sitten oli siis tässä January 6:ssä, ja siellä oli useampia sitten niitä melakoitsijoita, ja oli loukkaantunut, eli poliisit oli enemmänkin hakannut niitä, jos katsoo ihan faktat. Mutta joo, eli jos Trump voittaa nyt, niin se mikä on haluttu jo, niin häntä nyt väitetään höperöksi, ja hän on niinku, ei ole niinku kartalla niin sanotusti, media väittää tämmöistä, koittaa keksiä nyt hänestä jotain uutta Bidenia. Ja se on aika hauska, koska se ei tule onnistua, koska Biden itse hän on tässä nyt ollut koko ajan aivan todella höplänä siellä, ja sitä ei ole niin kuin yhtään niin kuin media siellä kyseenalaistanut. Somessa ja muualla on levinnyt videoita, ja ihmiset tietää niinkä homman nimi, mutta media on niin kuin puolustellut häntä, ja Kamala ei ole tiennyt mitään. Kamalat on kysytty tästä, että missä vaiheessa hän huomasi, että Biden oli huonossa kunnossa. Niin, ei Biden ole mitenkään huonossa kunnossa ollut. Niin joo, miksi Biden jättäytyi kisasta, sä tulit paikalle, jos Biden ei ole huonossa kunnossa. Ei se ole, ei tämä meniteltävä. Kyllä se on sen tiennyt, mutta tämä on just niiden tämä peli, että ne ei halua paljastaa omaa heikkoutta. Ja sitten ne koittaa nyt projisoida, että Trump olisi jotenkin sairas ja ei ole kartalla niin edespäin. Ja Trumphan on käynyt useissa testeissä, missä on sitten katsottu niin kuin kognitiivista ymmärrystä ja muistia ja niin edespäin. Ja hän on läpässyt hyvin. Eli jos Trumpi nyt voittaa, niin koitetaan sanoa, että ei tätä tulosta ei voida ratifioida, kun oikeusjutut on keskeä ja niin edespäin, ja tämmöistä bla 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 bla, ja Trump on tyhmä, ei voida bla bla bla, ja nyt on, kansa on niin paljon kadulla bla bla bla, että sinne voi lähteä niin kuin protestoimaan porukkaa, voidaan maksaa, tai saadaan sitten näitä demokraatteja heilua sinne, koska ne pelkää Trumpia nyt niin pahasti, kun on mediahypnoosissa. Eli se tulee kestää, eli ihan sama kumpi voittaa. Mutta jos Kamala voittaa, niin sitten se on niin kuin, Siellä ollaan valmiina jo siihen, että nyt tullaan näyttää se vaalihuijaus. Nyt ne ollaan vielä valmiimpi kuin viimeksi. Eli se ei todellakaan myöskään ratifioidu näin vaan sitten. Eli se tulee myös kestämään. Ja sitten on tosiaan se vaihtoehto, että ei kumpikaan, että tulee sitten jotain isoa muuta, että siihen. Tämä jälkipeli tulee ole kyllä aikamoista sitten. Sitten on tässä on tosiaan mahdollisuus myös siitä, että se EBS laukasta, eli Emergency Broadcast System, eli kaikki niin kuin netti ja muut puhelimet, kaikki katkee, mikä ei toimi, ainoastaan telkkarissa tulee semmoinen yksi, mikä hätätilanteessa näytetään, niin näytetäänkin sitten videota näistä rikoksista. Se on se 10 päivän pimeys tai jotain 3 päivän tai mitä se tuleekaan kestää, ja sähköt saattaa olla huonona ja niin edespäin, ja siellä näetään sitten kaikki Deep State rikokset sitten, eli nämä Epsteinin listat julkaistaan esimerkiksi siinä, ja BDD ja muuta, ja sitten kaikki muut videoita, mitä näistä eliteistä on, kun tekee Hillarista ja muista, niin ne tulee sieltä sitten ilmi, ja se on yksi kortti, mitä tämä valkohatus saattaa käyttää missä vaiheessa tahansa, ja ne luultavasti kaikista järkevin olisi se, että ne ottaa sitä hetkeä, kun tämä varjoporukat itse toteuttaa sen homman. Eli ne laittaa esimerkiksi sähköt katti, jos Trump voittaa, tai ne laittaa jonkinlaiset todella isot melakat liikkeelle, missä tarvitaan armeijan kadulle, niin silloin nämä pystyy sitten sen varjolla myös oikeuttamaan sen, ja sitten samalla ottaa niitä sieltä pois, eli ne perätykset alkaa. Ja samalla ne pystyy sitten siellä vähän, että varjoporukat ei niin paljon tiedä, että se tapahtuu nyt, koska sen armeija on muuta vaan siellä kadulla, kun on muita syitä. Eli tämä on luultavasti se, näin mä itse näkisin. Tämä on mun näkemys siitä. Mä en tietenkään, niillä saattaa olla monia eri vaihtoehtoja, mitä ne tekee sitä, mutta mä sanon, että taas niiden mielestä se mehukain, valkohattujen mielestä se mehukain juttu olisi se, että koska sitä käytetään, on se, että nämä varjoporukat itse niin kuin laukaisee sen. Eli ne sitten
pistää jostain syystä armeijatila, mikä se nyt on siellä, hätätilan päälle jostain syystä tai toisesta, ja sitten armeijan kadulla, niin sitten Trump onkin siellä ylivaltiana, huomataan, että se onkin silloin juridinen oikeus toimia siellä. Eli nyt jo itse asiassa, koska vaaleissa on huijattu, niin Trumpilla on juridinen oikeus toimia, koska nyt meillä on oltu vieraan vallan alla, ja sitäkin on todistettu, että tähän liittyy Kiinat ja muut kyllä. Ja sitten on tietysti varjohallinto valitettavasti, kun no, nyt voidaan kiistellä sitä, onko nämä tsunamit ja muut heidän aiheuttamia vai ei, mutta tämä on niiden filosofia, on Illuminatin filosofia on se, että ne haluaa hallita kaikkia ja ne tuhoaa aina vihollisensa ja viimeiseen asti on valmiita, eli ne tuhoaa koko maapallon. Jos ne ei saa sitä hallintaa ja menettää kaikki, niin sitten niillä on niinku teknologia toteuttaa sitä aika vahvasti. Niin sen takia tämä on kestänyt myös, että tässä on vuosia niinku, on pitänyt hallitusti antaa niiden tehdä rällästää, että saadaan niitä teknologiaa ja muita kiinni ja on pitänyt sitten etsiä niitä ja niin edespäin. Ja vähän niin kuin availla niiden kortteja. Ja tässä on vieläkin ehkä jonkinlainen maailmansodan mahdollisuus, mutta tämä on aika lailla niin kuin, me nähtiin jo se, mitä Trump oli hallinnassa, kuinka vahvasti se hoisi sitä juttua. Se oli ensinnäkin Amerikan vähiten sotainen pressa. Siellä oli silloin menossa se joku Afganistanin sota, vai mikä olikaan rällästys siellä, niin sehän hoiti sen niin kuin parissa viikossa. Minusta se oli maksimissaan 2 kuukautta. Minusta se oli kuitenkin todella lyhyt aika, eli se hoidatti sieltä saman tien sen, että okei, miten tämä hoidetaan. Ensinnäkin tässä oli se, että kun Trump meni neuvotteluihin, niin siellä sitten hän kysyi kerralle, että miten tämä teidän mielestä pitäisi hoitaa, että tehän olette ammattilaisia ja muuta. Ja he sanoivat, että heillä on tämmöinen plääni, että mennään tänne ja hoidetaan täältä se sulle, meidän se johtaja, pois tänne näin. Ja että tämä tulee kestää vain lyhyen ajan. Ja sitten Trump sanoi, että miksi te ette ole aikaisemmin toteuttanut tätä? No koska tämä vanha valta silloin, kun oli Obamat ja muut, niin he ei niin kuin kuunnellut näitä. He ei kuunnellut ollenkaan näitä, vaan enemmänkin ne sitten ylhäältä päin käskytti, että näin toimitaan. Joka tietysti hyödytti sitten, eli mitä kauemmin sodat kestää, niin sitä enemmän se hyödyttää aseteollisuutta, jolloin sitten kytköksii tähän vanhaan valtaan. Eli tässä nähdään se, että miten nämä kaikki niin kuin toimii yhdessä. Ja eihän ne tietenkään anna sitä, että asiat toimii nopeasti. Ja sen takia, koska Trump ei kuunnellut tätä vanhaa valtaa, eli niitä varjoporukan kenraaleja, koska osa on myös niiden halussa, eikä sitten myöskään näitä tietynlaisia bla bla bla. Tässä oli nämä sotahaukat ja muut, mitkä oli sitten Trumpin mukana, mutta hän niin kuin vähän joutui ottaa niitä mukaan, että se näkee, miten ne toimii ja muuta. Ja sitten hän vähän niin kuin haravoi siltä, että se ottaa porukkaa niin kuin neuvontaiksi ja muuta, ja sitten kun joku huomaa, että joku ei pelaakaan tässä oikein puhtaalla kortilla, niin sitten se potkii ulos ja vaihtaa niitä. Sillähän se toimii, että se on niin kuin puhdistanut sitä kenttää aika vahvasti sen kautta myös. Mutta se, että Trump sai hoidettua sen nopeasti. Ja sitten hän myöskään ei, niin kuin, sit kun hän oli tehnyt sen päätöksen, että sieltä hoidetaan sotilat pois ja muuta, niin sitten siellä sit oli näitä tiettyjä kerralla, joku sanoi, että vedetään kaikki vaan ulos nopeasti. Että jätetään sinne kalustot ja muut ja tiiäks tälleen. Trump sanoi, että ei todellakaan jätetä kalustoja, mutta miksi pitäisi jättää niinku kalustot sinne tankit hävittää. Mutta joo, että se on halvempaa sillä tavalla. No, kumpi olisi kalliimpaa jatkaa sitä sotaa ensinnäkin? Vittun kauan se olisi tietysti kalliimpaa. Ja sitten Trump järkevästi sanoisikin, että ei se kauhean halvalta kuulostaa, että sinne jätetään niinku miljardien kalustot sinne niinku viholliselle. Eli tämä on niinku miten vanhammalta on toiminut just tällä tavalla, että ne on aivan niinku aivosairaita tässä, koska ne ajattelee vaan sitä omaa juttua, eli sitä, että sota kestää kauan edespäin, kun niillä on asejutut ja muuta. Eli totta kai vihollisilla jätetään ne aseet, kun me täytyy sitten valmistaa. Sitten on syy valmistaa lisää, että saa rahaa taas lisää siitä. Eli asevalmistajat on tässä mukana. No, joka tapauksessa Trump hoisi sen nopeasti sitten parissa viikossa, ja sen jälkeen ei ollut sotaa enää siellä. Eli tämä on se, mitä Trump hoitaa. Ja Trump meni sitten erilaisia eskalaatioita, niin hän on sitten aina mennyt paikan päälle neuvottelemaan niille. Ja muistatte varmaan sen tilanteen tuossa, mikä oli aika kuuma keissi sitten Kiina ja Pohjois-Korea, mitä nämä olikaan, nämä Xinpin, niin ketä siellä nyt huutelikaan, että nyt on niin kuin ydinpommit lähtee sinne, että jos ette tee näin ja näin, niin ydinpommit lähtee. Niin mitä Trump sanoi? No meillä on täällä paljon isompi punainen nappi. Ja sanoi, että no niin, rakettimies on hiljaa siellä. Sehän sanoi sitten rakettimieheksi.
oliko se Xi'inpiini, mikä tämä oli, oliko se Pohjois-Korea vai Kiina, mun mennään sekaisin, mutta tiedätte, mistä on kyse. Muistatte varmaan sen keissin aika hyvin. Sehän oli silloin se ydinuhka. Niin Trump hoiti sen aika nopeasti. Eli Trump meni sinne, meni niin kuin neuvotteluihin paikan päälle, sanoi sille, että hei, että meillä on tää, niin kuin 5000 ydinkärkeä täällä Amerikoissa, että me voidaan pommittaa teidät niin kuin 70 kertaa kumoa, jos me halutaan. Ja samalla vaikka loput niin kuin maapallosta, että kyllä meillä on täällä paljon isompi nappi, että jos siellä tulee yksikin nappi, niin meiltä lähtee niin kuin, 1000 ohjusta saman tien sinne. Että meillä on semmoinen systeemi, vaikka niin kuin, no, niillä on ne fail-systeemi sama kuin Venäjälläkin, että jos tulee joku isompi uhka, niin ne lähtee automaattisesti, eli se pitää aluksi, jonkun tahon se pitää hyväksyä, mutta esimerkiksi jos Putin tapettaisi, niin se on mahdollisuus, että se lähtee saman tien sitten tiettyyn suuntaan ohjukset. Siihen tarvitsee Putinia painamaan silloin. Ja sama on sitten tuolla Amerikoissa, mutta niillä on tietynlaiset systeemit noissa. Ja tavallaan se on hyvä, että sitten kaikilla on isot pommit, koska sitten ketään ei voi käyttää niitä myöskään, mutta joo. Eli jonkinlaista eskalaatio, ja Trumphan itse puhuu sitä, Zelenski kävi sitten neuvottelemassa tuolla Trumpin kanssa, ja sitten siinä sivussa vähän Kamalankin kanssa sitten tavamassa molempia. Mä veikkaan, että Zelenski oli painostettu menemään sinne, eli se oli tietysti, niin kuin nyt on vähän, oli pakko hänen mennä sinne, ja sitten vähän niin kuin juttelemaan rauhasta ja muuta. Eli Trumpilla on nämä kytkökset, se pystyy ottamaan ne äijät sinne niin kuin haltuun, ja hän tuntee ne hyvin, hän tietää, mitä jokainen maa haluaa, hän tietää, mitä rauha saadaan aikaan. Eli sinne annetaan vähän porkkanaa, mutta sitten osataan myös painostaa tietyllä tavalla. Että okei, joo, teidän maa valmistaa hirveästi tietokoneita ja muuta, mutta litiumi tulee täältä ja täältä, niin meillä on yhteydet siihen maahan, mistä litiumia tehdään, te ette saa enää yhtään litiumia. Ja eipä muuten tule yhtään teidän niin kuin autoja tähän maahan enää, että se on niin kuin ja turha sitten, te joudutte jokaisen autotehtaan laittaa sen jälkeen kiinni tyyliin, koska 40% markkinoista on Amerikoista ja tälleen. Eli Trump osaa käyttää tätä hommaa, ja se osaa yhdistellä niin kuin näitä voimia, ja silloin niin kuin yhteyksiä Saudi-Arabiaan ja muuhun, eli se on niin kuin iso se verkosto. Eli se on saanut enemmän myös ne toimimaan yhteistyössä, ja sitähän Trump nyt ajaa, että sellaista uutta aikaa, että me saataisiin tämä vanha valta nyt alas ja uusi valta sinne tilalle. Ja toivottavasti se tulee sitten myös, ja siihen kuuluu sitten nämä medioiden hajottaminen, politiikkajärjestelmän hajottaminen ja muuta. Ja sitä Elon Musk on myös puhunut, mitä sitten myös paretaan mediassa, koska hän jostain syystä haluaa, niin kuin, Zuckerberg ei yhtään pareta mediassa, tyyppi, joka sensuroi niin kuin totuutta myös, ja sitten jostain sitten Elon Muskia paretaan mediassa, kun hän on sananvapauden puolella ja sinne myös pääsee valheita joukkoon. Mä en tiedä, kumpi on teidän mielestä parempi se, että sensuroidaan todella vahvasti ja sieltä sitten myös totuus piiloutuu ja sitten on disinformaatiopiinalla. Vai se, että ei sensuroida oikein ollenkaan, että on sitä totuutta ja disinformaatio molemmat näkyy siellä. Mutta totuus näkyy ainakin. Ja sitten parempi totuus voittaa. Eli jos on valhe ja totuus, niin totuus jää piinalla ja sitten jossain vaiheessa ihmiset saattaa uskoa vähän valheisiin, mutta sitten parempaa totuutta tulee pinnalle ja voidaan laittaa erilaisia juttuja sinne. Niin kuin Twitterissä on nyt toi community note-systeemi, eli faktatsekkaaja on niin kuin kansalaiset. Jokainen voi niin kuin sinne laittaa sinne ilmoituksen ja se tulee näkyviin, jos tarpeeksi moni sitten äänestää, että se on tarpeeksi hyvä. Ja sitten siellä voidaan äänestää puoleen ja vastaan ja perustella näkökantaa. Ja mun mielestä se on hyvä, parempi se, että siellä on joku yksi taho, joku faktatsekkaaja, mikä kirjoittaa sinne jonkun jutun ja tälleen. Koska sehän näytti Hunter Bidenin läppärin kohdalla, eli se sensuroitiin se piiloon ja sitten kanavia poistettiin sen takia niin edespäin. Ja se oli todellakin, jos se tieto olisi silloin saanut antaa tuulla, niin Trump olisi voittanut ne vaalit silloin Bidenin vastaan. Koska se oli oleellista tietoa tähän. Ja sitten nämä Burisma-kontaktit ja muut. Se niin kuin korruptio on todella laaja siellä, mutta se media on valitettavasti siinä mukana suojelmassa sitä. Eli tässä on nyt monta eri vaihtoehtoa, miten tämä voi edistyä, mutta ihan sama, tämä tulee kestää kauan. Tämä ei ole sillä, että äänestetään voittaja, se on siinä, vaan tämä tulee. Sitä tullaan haastamaan eri tavoilla ja saattaa tapahtua kaiken maailman juttuja ja koitetaan eskaloida kolmatta maailmasta ja muuta. Mä itse en usko siihen, että kolmas maailmasta kuitenkaan tulee, mutta sitä, se voi näyttää pahalta tietyt tilannet, mutta tämä rupeaa helpottua tietyllä tavalla myös.
Ja tämä on kaikki nyt osa sitä peliä, koska me käydään tätä mullistuksen aikaa kohti sen uuteen aikaan. Ja tämä vanha systeemi pitää luhistua, niin tämä entistä enemmän tulee näkyväksi tämä vanha vala lonkerot. Eli media jatkaa valehtelua entistä enemmän, ne piilottelee entistä enemmän, ne entistä enemmän on kertomatta tietystä asioista, niin kuin ne on nyt toiminut, ne vääristelee entistä enemmän vaikka Trumpia muiden sanomisia. Tämä tulee entistä enemmän ihmiselle selväksi, että hei, onko se sittenkin ollut niin, että Trump ei sittenkään ole niin paha kuin meillä on sanottu, koska nyt tässä selvisi, että tämä oli kolmas kerta, kun Trumpista valehdellaan, niin mitä jos ne muutkin on ollut valheita ja niin edespäin, niin porukka rupeaa herää tässä hommassa. Joo. Tässä oli varmaan kaikki, jos haluatte tukea meininkiä, niin teetä saa ostaa aina, ja Suomen Galaktisen Liiton juttuihin saa lahjoittaa, niin saadaan sitten tietoa niistä galaktisistakin jutusta eteenpäin, ja tiedot on videoalla. Ja yksi, mikä auttaa todella paljon, kiitos kaikille, jotka jakaa näitä videoita. Se helpottaa todella paljon näitä näkyvyyttä ja tykkäätte näistä ja niin edespäin. Että se auttaa ne algoritmeihin ja kommentointi myös. Jos katsoit nyt loppuun asti, niin kommentoi taas, että katsoit loppuun asti. Mä näen vähän sieltä tilastoja, että kuinka moni katsoo loppuun asti. Kiitos paljon. Nähdään tulevilla videoilla. Vespa kuittaa. Summari.